tässä jaksossa on se imusarjan suunnittelu. Ja koska mulla ei ole mitään hajuakaan, mitä se niin tehtäisiin, mulla on tämmönen opaskirja siihen, jonka mukaan mä ajattelin sen imusarjan suunnitella. Katsotaan, mitä siitä tulee. Imusarja 195. Ei kun 217. Ilmamäärämittareita ja täällä. Inlet Manifold Plenum Design. Imusarjan tehtävä. Jakaa ilma sylintereille. Sitten on runnerit. Ja sitten on plenumi. Ja 3 pääkohtaa. On se tilavuus. Ja että se jakaa ilman tasaisesti sylintereille. Ja sitten kuinka runnerit liittyy siihen imusarjaan. Jotkut väittää, että tilavuus olisi tärkein tekijä, mutta tässä sitten Corgi Belle on sitä mieltä, että 0,8 1,5 kertaan moottorin tilavuus toimii hyvin 3-6 sylinterisiä moottoreita. Okei, eli jos tuosta tulee imusarjan tilavuudeksi noin 3 litraa, niin se on hyvä. Ja tärkeintä olisi näköjään saada se, että kaikkiin sylintereihin menisi sama määrä ilmaa. Kuulostaa ihan järkevältä. Täällä on hauska maininta, että etuvetoiseen autoon, missä moottori on poikittain, niin sinne voisi laittaa semmoisen plenumin, missä on 2 kaasuläppää. No kyllä semmoista nähnyt koskaan, mutta miksei. Ja sitten näköjään voi tommosen kiilamaisen tehdä siitä, kunhan vaan muistaa tosiaan, että se ei ole liian pieni tuolla lopussa. Ja että siellä on semmonen kiihdytyssuppilo näköjään tuolla sisään tulossa. Sitten on vähän runnereiden pituudesta ja koosta. Pitkä runneri niin tulee vääntöä alas ja lyhyt niin sitten tulee korkeille kierroksille enemmän voimaa. No täältä näköjään voidaan katsoa, että mikä se runnerin halkaisija pitäisi olla. Tää kun on turbomoottori ja tää on kadulle tarkoitus, niin näköjään pituus olisi 35-40 senttiä ja runnerin koko olisi tosta. Mistä se tulee? Niin, se on näköjään 0,76-0,8 kertaa tuon imuventtiilin halkaisija. No eipä jää sitten mietityttää, että onko ne liian pienet, kun tuossa on imuventtiilit on 32 milliset. Hei, mä katsoin väärää kohtaa, on katsoin 2 venttiiliä. Ja sitten tämähän on 4 venttiiliä. Ei turbossa riittää, että se kerroin on noin 1. Jos haluaa vähän enemmän voimaa, niin sitten voi olla vähän isompi runnari ja lyhyempi. Mutta tolla noin. Tuossa on 32 millinen se imuventtiili ja se runnerin sisähalkaisija oli 35 milliä. Se kyllä menee vähän enemmän tälle puolelle jo. Eli ihan riittävän tilavat runnaritkin näyttää olla. Noniin, noista on ihan hyvä. Muutama kohta, millä lähdetään suunnittelemaan sitä. Kiilamainen muoto. Ei liian matala tuolta lopusta. Ja sitten oli, että jätät tänne eteen ja taakke niitä tilaa. Että ei tämä ensimmäinen sylinteri jää niin kuin
Tää on liian vähän ilmaa, tää saa eniten. Ja se oli tosiaan ajatus, että se imusarja jakaa mahdollisimman tasaisen määrän ilmaa jokaiselle sylinterille. Ja tilavuus suunnilleen sen iskutilavuuden verran. Sitten on hyvä lähteä suunnittelemaan. Ensin mä oon tehnyt noin trumpetit, kiihdytyssuppilot. Sitten mä oon mallintanut sen suorakulmion mallisen ja sitten ovaali. Vähän leikellyt siitä sopivaa ja käännellyt sen oikein päin ja mittaillut, että tämmönen mahtuisi sinne konehuoneeseen. Ensimmäinen designi oli vähän tämmönen erilainen tosta päädystä. Kunnes sitten päättyy tekemään noita paikatteja sinne 3 ja liittää se tonne päätyyn. Ja tolleenpa siitä sitten syntyi se imusarja. Tilavuutta tuolla imusarjalla tuli sitten 3,5 litraa ja sinne jäi ihan ok sinne päätyihin tilasta. Samalla kun vilastaan tonne sisään vielä, niin tämä imusarjan suunnitteluprosessi vei aikaa noin 20 tuntia ja mä sain siinä paljon apua Samulta, että kiitos vaan Samulle, kun jaksoit katsella noitakin kuvia. Tämmönen jakso tällä kertaa. Seuraavassa jaksossa sitten itse imusarjan tekemistä lisää. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa jaksossa.